Luetaan Galatalaiskirjeen luvusta 2 ja jakeesta 15 eräs tekstikatkelma tähän alkuun ja sitten eräs sana, joka siellä toistuu, niin siitä haluan jotain puhua. Eli Galatalaiskirjeen luku 2 ja 15. Me olemme luonnostamme juutalaisia emmekä pakana syntisiä, mutta koska tiedämme, ettei ihminen tule vanhurskaaksi lain teoista, vaan uskon kautta Jeesukseen Kristukseen, niin olemme mekin uskoneet Kristukseen Jeesukseen tullaksemme vanhurskaiksi uskosta Kristukseen eikä lain teoista, koska ei mikään liha tule vanhurskaaksi lain teoista. Mutta jos meidät itsemmekin pyrkiessämme vanhurskautumaan Kristuksessa on havaittu syntisiksi, onko sitten Kristus synnin palvelija? Pois se. Sillä jos minä uudestaan rakennan sen, minkä olen hajottanut maahan, osoitan minä olevani lain rikkoja. Sillä minä olen lain kautta kuollut pois laista eläkseni Jumalalle. Minä olen Kristuksen kanssa ristiinnaulittu. Ja minä elän, en enää minä, vaan Kristus elää minussa. Ja minkä nyt elän lihassa, sen minä elän Jumalan pojan uskossa. Hänen, joka on rakastanut minua ja antanut itsensä minun edestäni. En minä tee mitättömäksi Jumalan armoa, sillä jos vanhurskaus on saatavissa lain kautta, silloinhan Kristus on turhaan kuollut. Tilannehan oli se, että Paavali oli perustanut Etelä-Galatia-alueen ja monia seurakuntia, ja siellä oli paljon tullut ihmisiä uskoon. Jossain vaiheessa sitten Jerusalemista oli lähtenyt niitä juutalaisia, jotka oli saanut sen alkuperäisen evankeliumin niiltä apostoleilta, jotka oli ollut Jeesuksen ylösnousemuksen ja silminnäkijä todistajia. Ja ne oli tullut nyt tänne Galatia-alueelle ja heillä oli vahva vaatimus siitä, että nämä ihmiset, jotka on tullut uskoon täällä, niin joo, kyllä ne on tullut uskoon, mutta heille pitää laittaa 5 Mooseksen kirjaa noudatettavaksi. Heidät pitää ympäri leikata, että se pelastus on oikeasti semmoinen niin kuin kokonaispaketti. Ja tilannehan oli nyt tässä yhteydessä ollut se, että Paavali oli vienyt Jerusalemiin noin 17 vuotta uskoontulon jälkeen sen tiedon, minkälaista se hänen evankeliumin julistus oli ollut. Ja siellä Pietari ja kumppanit oli aika ojentanut kättä ja sanonut, että Paavali, sä oot ymmärtänyt tämän homman ihan oikealla tavalla. Ihminen vanhurskautetaan uskon kautta, ei tarvita ympärileikkausta. No nyt tässä edeltävässä jaksossa oli käynyt sillä tavalla, että Pietari oli tullut sitten vierailemaan Antiokiaan jossain vaiheessa. Ja siellä kun Pietari oli ollut, niin hän oli syönyt pakanoiden kanssa, oli oltu ateriayhteydessä, oltiin nautittu ehtoollista. Mutta sitten Pietari kuuli, että hei, Jaakobin luolta Jerusalemista on jälleen tulossa miehiä tänne. Ja hänellä heräsi se vanha juutalainen aatami sieltä taustalta esille. Ja hän alkoi kavahtamaan niitä pakanoita. Hän ei enää halunnut viettää ehtoollista niin pakanoiden kanssa, hän ei halunnut viettää aikaa ruokapöydässä. Ja Paavali, joka kuuli tästä, niin hän otti Pietarin luokille. Ja hän nuhteli todella voimakkaasti tuota suurta apostolia. Ja hänen keskeinen termi oli tässä, joka esille tulee, on se, että vanhurskaus, se tulee uskon kautta ihmiseen. Ja haluan tuoda jotain asioita ja ajatuksia liittyen tähän vanhurskauttamiseen. Tämähän on semmoinen hankala sana, ehkä suomalaiselle ymmärtää aikanaan 92 käännöstä, kun vai oliko se väännös tehtiin, mutta siinä tämä vanhurskauttaminen pyrittiin jonkun mielestä tuomaan, että paras käännös siitä olisi reiluus. Eli Jumalan reiluus ilmestyi, mutta ei se ole reiluutta, vaan se on vanhurskautta. Jos pitäisi sanoa, että jos joku ihminen on tänään täällä vanhurskautettu, niin hänet on luettu Jumalalle kelpaavaksi. Hänet on julistettu syyttömäksi, täydelliseksi ja pelattomaksi. Ja tämähän oli vuosisatoja sitten asia, jonka kanssa Luther kamppaili. Mitä syntisen, täysin kuolleen ihmisen pitää tehdä, että hän voi kelvata Jumalalle? Pitääkö hänen yrittää elää mahdollisimman hyvää elämää, tehdä hyviä asioita, maksaa almuja, antaa uhrilahjoja Herralle ja sitten hän kelpaa? Jatkuva epäilys sisäisessä maailmassa, kunnes eräänä päivänä hän lukee Raamatusta, vanhurskas on elävä uskossa. Ja vaikka sä oot ollut pitkään uskossa, niin mä tiedän, että tämä vanhurskauttaminen on semmoinen asia, joka pitää aina aika ajoin muistuttaa mieleen, mikä mun asema Jumalan kasvojen edessä on. Voi olla, että ihminen on kymmeniä vuosia uskossa. Hän jollain tavalla luottaa, että okei, kyllä hän on pelastunut Jeesuksen kautta. Mutta hänellä on semmoinen sisäsyntyinen ajatus, että tässä pelastuksessa pysyminen vaatii valtavasti laintekoja.
Ajatellaan vähän sillä tavalla, että okei, 99% mä otan Jumalan puolelta kyllä, mutta 1% pitää antaa itse. Jokainen nainen tietää, että kun nainen on raskaana, niin hän on raskaana joko 100% tai hän ei ole raskaana ollenkaan. Henna ja Lassekaan, että te on naimisissa 50%. He on joko naimisissa tai he eivät ole naimisissa. Samalla tavalla sä et voi olla vanhurskautettu 50%, vaan sinä olet joko 100% vanhurskautettu, tai sinä et ole ollenkaan vanhurskautettu. Tämä on niin suuri kysymys ja niin vakava kysymys, että jos sinä et ole vanhurskautettu, niin sun määränpää on kohti ihan kaikista kadotusta. Mutta jos olet vanhurskautettu, sut on siirretty pimeydestä valkeuteen, saatanan valtakunnan puolelta, Kristuksen valtakunnan puolelle, ja sä olet matkalla kohti iankaikkista elämää, taivasta valtakuntaa. Tuossa joitakin aikoja sitten meillä oli nuorten leiri, ja siinä nuorten leiri ilta hetkessä sitten muutamien veljien kanssa mietittiin, että minkälaista se meidän hengellinen elämä oli alkuvaiheessa, ja mäkin sitten muistelin 10 vuosia taaksepäin, ja oikein kavahdet, voi kauhean, minkälainen ihminen sitä onkaan ollut silloin. Tietysti kun olin tullut itse uskoon ja aika semmoinen innokas kaikissa, niin sitten vaimoa piti vähän kyttää, että onko se vaimo miten pysynyt uskossa. Ja aina meni hänen raamatun tänne sivumerkin väliin ja katteli, että oliko sivuja luettu. Ja sitten Herran nimissä koin vähän rohkaista, että kannattaa lukea raamattua. Ja tällä tavalla ja yksi veli sanoi, että hän veteli ihan vaimoa laittoi makuuhuoneeseen sisälle ja laittoi ovea kiinni, sitä rukoin vähän aikaa sitten, että se varmasti vielä. Ongelma oli siinä, että ei ymmärretty alussa sitä asemaa, mikä meille oli luettu Kristuksen kautta. Jeesushan oli tehnyt Golgatalla jotain sellaista, ja kun se luetaan meille, niin se kestää elämän myrskyissä. Mulla yhtenä kysymyksenä uskoon tulla alkuvaiheessa 2-3 vuotta oli se, että pysynkö minä uskossa, ja jos mä pysyn, niin mitä minun pitää tehdä, että minä pysyn uskossa. Tiesin kyllä, että olin pelastunut silkasta Jumalan armosta, olin tehnyt parannuksen syntielämästä, mutta sen jälkeen tuli jatkuva epäily. Rakastaako Jumala minua? Totta kai, katso oman takialle, ne näki, että aika kelvoton kaveri täällä on matkaa tekemässä. Ajatukset pyöri kaikissa väärissä asioissa, jatkuvat taistelut, kysymys, rakastaako Jumala? Mutta jossain vaiheessa ymmärrys Jumalan vanhurskaudesta, mitä Jeesus on mun puolesta tehnyt, se luo pohjan siihen, rakastetaan. Mua rakastettiin 2000 vuotta sitten joku Kristus kuoli. Jumala rakasti lähettämällä oma ainosyntyisen poikansa. Hän rakastaa minua tänä päivänä ja haluaa osoittaa myös rakkautta minua kohtaan. Se ei ole tunne, vaan se on syvä tietoisuus, mitä sun ja mun puolesta on tehty korkata keskimmäisenä ristillä. Aikanaan 1940 vuonna pidettiin suuri lähetysjuhla ja juhlassa erotettiin 6 miestä lähetystyöhön. Siellä pastori kulki sitten näiden miesten keskuudessa ja kysyi jokaiselta vuoron perään, että oletko löytänyt vapahtajan? 5 ensimmäistä vastaa, että kyllä olen löytänyt vapahtajan. Ja kun tämä pastori tulee viimeisen kohdalle, niin tämä nuori mies sanoi, että en, vapahtaja löysi minut. Hän oli ollut niin syvässä synnin yössä. Ja todellisuus on yksinkertaisesti sitä, että ei kenestäkään meistä ole pelastamaan itse itseämme. Kukaan meistä ei ole niin hieno ja mahtava tyyppi, että voisi olla, että sen takia pelastui, että Jumala katsoi, että tuossa on oikein erikoisyksilö, että se pelastuu sieltä. Ei, vaan Jumala tuli sinne synnin syvään yöhön, sieltä hän alkoi vetää meitä puoleensa hyvyydessään. Hän antoi mahdollisuuden tehdä parannuksen, kääntyä pois syntielämästä ja turvata Jeesuksen sovitustyö. Ihan yhtä tyhmää olisi mennä tuonne jäille ja hukkoon ja koittaa repiä itse omasta tukasta itseä pois ja yrittää pelastaa itseä. Ei meistä kenestäkään ollut siihen. Mutta Jumala lähetti poikansa kuolemaan meidän puolesta. Ajattele tilannetta filippiläiskirjeessä. Paavali antaa vahvan rohkaisun sinne filippiläisille luvussa 1 jakeessa 6. Ja luotan täysin siihen, että hän, joka on alkanut teissä hyvän työn, vie sen päätöksen Kristuksen Jeesuksen päivään mennessä. Kuka aloitti työn? Jumala aloitti työn ihmisten elämässä. Jumala vie sitä työtä eteenpäin ja Jumala saattaa itse asiassa vielä päätökseen sen työn. Että sä olet kerran perillä iankaikkisessa elämässä. Meillä voi joskus olla sellainen ajatus, että meidän tunnemaailma ikään kuin sanelee sitä, mikä meidän hengellinen tila on.
Tänään me saatetaan olla täällä kokouksessa niin väkevästi hengenvoimassa, että halleluja oikein sormen päästä tihkoa se halleluja. Mutta sitten kun sä menet kotiin ja vaimo sanoo, että vie roskapussin pihalle, niin halleluja huudot on kaukana. Meillä voi helposti olla sitä, että kun me ollaan seurakunnassa, niin se oma tunnemaailma määrittää sitä meidän asemaa. Tänään ollaan palavasti uskossa. Ja huomenna tulee elämässä vastoinkäymisiä, oma tunnemaailma resonoi siihen, että ei se Jumala ihan oikeasti rakastakaan minua. Ja sitten me pyydetään esirukousta, sitten me etsitään kokemuksia, tunteita, että rakastaako se Jumala. Pitää muistaa, että sinä päivänä, kun Kristus tuli sinun elämään, sinulle luettiin tämä lahja vanhurskaus 100%. Sinusta tuli yhdessä hetkessä Jumalalle. Ja sen jälkeen sun hengellinen elämä menee koko ajan siellä 100% alueella, olet jatkuvasti Jumalalle kelpaava. Mutta sun hengellinen tila saattaa vaihdella. Kaikki, jotka on ollut pitkään uskossa, tietää, että joskus on ollut palavia aikoja, joskus vähän vähemmän palavia aikoja ja joskus sitten siltä väliltä. Mutta vanhurskautta meidän pitäisi luoda pohja sille, että sinä kelpaat Jumalalle. Ja se, että jos sulla on tänään tunnemaailma, joka resonoi siihen, että Jumala ei rakasta, mä haluan ihan rohkaista sua. Jumala rakastaa. Siitä vahva todiste on se, että Kristus kuoli kerran Golgatan keskimmäisellä ristillä. Ensimmäinen Johanneksen kirje, luku 4:8-9 sanoo, siinä ilmestyi meille Jumalan rakkaus, että Jumala lähetti ainokaisen poikansa maailmaan, että me eläisimme hänen kautta. Siinä on rakkaus, ei siinä, että me rakastimme Jumalaa, vaan siinä, että hän rakasti meitä ja lähetti poikansa meidän syntiemme sovitukseksi. Tämä on niin vahva totuus siitä rakkaudesta. Mutta mä tiedän, että on paljon uskovia, jotka tänään joutuu elämään semmoisen epävarmuuden kanssa. He on jollain tavalla semmoisessa lainalaisessa tilassa. He koko ajan miettii, että onko Jumala jatkuvasti pahalla tunnella. Tuleeko Jumalan sieraimista jatkuvasti höyryä savua kohtaan minua, että mä oon niin surkea. Kyllä mä muistan lapsuudessa, ehkä välillä vanhemmat pelotteli pikkasen väärällä tavalla, niin se jäi pikkasen takomaan jossain vaiheessa, okei, että Jumala on siis pilven reunalla, hän jatkuvasti seuraa, milloin Lehtomäki epäonnistuu, ja sitten on helppo vihastua, syyttää ja soittaa. Ja se oli ainoastaan seurausta siitä, että väärä kuva Jumalasta, väärä kuva asemasta, mikä mulla oli Jumalan kasvojen edessä. Totta on, Raamattu kyllä sanoo psalmissa, 7:12-13, että Jumala on vanhurskas tuomari. Jumala, joka vihastuu joka päivä. Jos kääntymystä ei tule, niin hän teroittaa miekkansa, jännittää jousensa ja tähtää sille. Me tiedetään, että Jumala on täysin oikeudenmukainen, kun hän laittaa ihmisiä kadotukseen. Hän tekee siinä täysin vanhurskauden. Hän, joka on säätänyt lain, hän on säätänyt, ei saa varastaa, ei saa tehdä huorin, ei saa sanoa väärää todistusta. Ei saa valehdella, ei saa varastaa sitä rataa. Ihminen, joka rikkoo näitä ja kuolee synneissään, Jumala vanhurskautensa perusteella täysin oikeudenmukaisesti laittaa ihmisiä kadotukseen. Eikä Jumala tee siinä yhtään vääryyttä, että joku voi sanoa, että Jumala, tuossa sinä teet väärin. Mutta myöskin samalla tavalla, kun Jumala vanhurskauttaa ihmisiä ja tekee hänestä taivaskelpoisen, siinäkin Jumala toimii täysin oikeudenmukaisesti. Hän on täysin oikeamielinen ja täytyy todeta kyllä syvästi, että jos hän näin toimii, niin se on suurta Jumalan armoa. En tiedä, milloin se sulle tapahtui, mutta mulle se tapahtui 23.5.2009. Muistan tismalleen sen hetken, missä tiesin, että nyt tässä hetkessä minut on vanhurskautettu. Mä tiedän, että kaikilla se ei ole niin selkeä, että se on tänä päivänä tapahtunut. Jollekin se voi olla pitempi prosessi, mutta tiedän itse selkeästi, missä hetkessä se tapahtuu. Ja muistan, että siinä hetkessä semmoinen synnin tunnon taakka, synnin syyllisyys, syntitietoisuus otettiin pois. Kristuksen veri puhdisti ja tuli selkeä ymmärrys, että nyt se ajanjakso elämässä, joka oli kestänyt noin 3 viikkoa, vahva syntitietoisuus, nyt se kaikki on pois pyyhitty ja asiat Jumalan kanssa on nyt kunnossa. Ja tätä lahjaa Jumala tänäkin iltana täällä tarjoaa, jos täällä on ihmisiä, jotka ei ole uskossa. Jos ei ole vielä vanhurskautettu, syyttömäksi julistettu Jumalan kasvo edessä, tänä päivänä, tänä iltana Pyhä Henki liikkuu täällä. Ehkä sinulla on jo voimakas synnin tunto, syvä tietoisuus siitä, että olen matkalla kadotukseen.
Mä olen Jumalan vihan alla, ja Jumala haluaa kutsua nyt sieltä vihan alta sinua armonalaiseen tilaan, kokemaan mitä on rauha ja lepo Kristuksessa. Raamattu sanoo roomalaiskirjeen 3. luvussa jakeessa 21, mutta nyt Jumalan vanhurskaus, josta laki ja profeetat todistavat, on ilmoitettu ilman lakia. Se Jumalan vanhurskaus, joka uskon kautta Jeesukseen Kristukseen, tulee kaikille ja kaikkien päälle, jotka uskovat. Sillä ei ole yhtään erotusta, sillä kaikki ovat syntiä tehneet, ovat Jumalan kirkkautta vailla ja saavat lahjaksi vanhurskauden hänen armostaan sen lunastuksen kautta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Paavali on aika rehellinen. Hän sanoi, että sillä kaikki ovat tehneet syntiä. Meillä jokaisella varmaan on ollut ennen uskoon tuloa, on ollut omat syntitottumukset, toisille jotkut asiat on ollut rakkaimpia kuin toisille. Mutta itse asiassa Jumalan laki on sen kaltainen, että Jumalan laki, vaikka siinä on erilaisia lain käskyjä, niin Jumala antaa ymmärtää, että se laki on suuri kokonaisuus. Jos sä elät elämäsi niin, että sä et koskaan tee huorin, mutta sä yhden kerran valehtelet elämässä, niin se on niin kuin 100 palikan domino. Kun yksi kohta rikotaan, niin kaikki dominopalikat sen jälkeen kaatuu. Voit yrittää elää hyvää elämää, mutta sä tulet epäonnistumaan tässä. Ja sä olet sen seurauksena kadotustuomioalan. Mutta nyt Jumalan armo ilmestyy siihen, että Jumalan hyvyys alkaa vetää ihmistä parannukseen tästä tilanteesta. Ja Pyhä Henki, joka tänäänkin on täällä meidän keskuudessa, haluaa kirkastaa ihmisille, ihmisten sydämille kolkan täyden. Sitä, mitä Jeesus on tehnyt sun puolesta. Ajattele, että tämä elämä voi olla monenlaisia taisteluita, valtavat sairaudet, valtavat vastoinkäymiset. Mutta ajattele, mikä lopputulos. Taivaallinen Jerusalem, kultakaupunki. Sinne me ollaan ystävät matkalla. Siellä ei ole mitään murheita, ei mitään sairautta. Tämä on hyvin pieni matka suhteessa ihan kaikkiin suhteen. Ajattele, että tämä aika on se aika, jossa laitetaan elämäasioita. Sä olet joko iankaikkisesti helvetissä tai iankaikkisesti Jumalan taivaassa. Ja Jumalan kutsu kuuluu tänään, hän kutsuu ja hänen tahtonsa, että kaikki ihmiset, kaikkialla tulisi parannukseen. Hylkäisi syntielämän, kääntyisi Jeesuksen puoleen ja saisi kokea, että tämä vanhurskaus luetaan ihmisille. Tässä vanhurskaudessa on kaksinainen ulottuvuus, se tulee kaikille ja kaikkien päälle. Joskus pohdin, että mitä Paavali mahtui tällä ajatuksella tarkoittaa. Voi sanoa, että vanhurskaudessa on kaksinainen ulottuvuus, kun se tulee ihmisen sisäiseen maailmaan. Se kuvastaa sitä, että ihmisen sisäinen maailma muuttuu silmänräpäyksessä. Saattaa olla, että mies eilen illalla hakkaa muijansa, huutaa perheelle, laittaa lapset ja vaimon kävelee illalla pihalle. Kohtaa Kristuksen, sisäinen maailma muuttuu välittömästi, syvä rakkaus perhettä kohtaan, pyydetään anteeksi, elämä, kaikki mielenkiinnon kohteet muuttuu. Vanhurskaus tuli sisälle. Ja taas kun tämä vanhurskaus tulee ihmisen päälle, kuvastaa sitä, että Jumala näkee täälläkin tänään suuren joukon ihmisiä, joiden ylle on puettu vanhurskauden vaatteet. Tuo lahja vanhurskaus, joka tulee Kristukselta. Ja kun Jumala katselee sinua ja minua, niin hän katselee meitä Kristuksen kautta, nähden meidän täydellisenä Kristuksessa Jeesuksessa. Valitettavasti puolisot ei usein näe hirveän vanhurskasta miestä tai naista siellä rinnalla. Ja kun tämä tapahtui, niin kuka tämän teki? Jumala teki tämän. Siinä ei jäänyt Lehtomäen depolle eikä kellekään muulle sellaista kerskauksen aihetta, että minä tein jotain hyvää. Kun minä yritin, niin Jumala sitten antoi. Kyllä se oli niin, että Jumala lähti liikkeelle. Jumala veti meidät synnin yöstä, hän valaisi meille meidän oman tilamme ja alkoi hyvyydessään kutsumaan meitä yhteyteensä. Tänä päivänä monet ihmiset tuntuu sanovan, että Jumala on kuollut, mutta Raamattu sanoo itse asiassa täysin toisin. Ihminen on kuollut, mutta Jumala on elänyt. Hän, joka teki kuolleet eläviksi. Ihminen, joka oli rikoksiinsa ja synteihinsä kuollut, Jumalan armosta tuli ja herätti tuon ihmisen henki, että ihminen kääntyisi Jeesuksen puoleen. Muistan, kun kerran eräs veli kertoi, hän oli kadulla todistelemassa Jeesuksesta ja hänellä oli semmoinen vähän railakkaampi elämä ollut. Ja hän tuli sitten erään miehen luokse, joka oli vähän juopuspäissään siinä ja hän alkoi kertoa siitä, kuinka hän oli tullut uskoon ja Jeesus oli vapauttanut hänet alkoholiorjuudesta. Niin tämä alkoholisti oli huudahtanut, että
voi kauhea, ettei minullekin tapahtuisi jotain samaa. Hänellä oli vielä pikkasen niin kuin laput silmillä, eikä hän oikein ymmärtänyt, että synti vähän niin kuin tahras hänen elämänään. Mutta näin se on. Ei kukaan voi tulla Jumalan luokse, ellei Jumala itse ala vetämään sen. Mä oon rukoillut mun pikkuveljen ja hänen vaimonsa puolesta pitkään ja koittanut käydä keskustelua ja kaikkea, mutta ei mitään. Mutta muutama viikko sitten pikkuveljen vaimo otti yhteyttä ja hän on ollut hyvin kiinnostunut ja itse asiassa maanantaina hän halusi, että hänen puolestaan rukoillaan, että hän saisi uskoa Jeesukseen. Ja selkeästi hänen elämässään on tapahtunut selkeä muutos, jonka Jumalan pyhä henki on saanut aikaan. Me tiedetään se, että meidän tehtävä on rukoilla, kantaa ihmisiä Herran eteen, mutta samalla luottaa, että Jumala toimii tuolla näkymättömässä. Jumala yhtäkkiä yllättävissä tilanteissa ilmestyy ja antaa voimakkaan kutsun kääntyä Jeesuksen puoleen. Mulla on kolme veljestä ja mä olin meistä kolmesta veljeksistä, kaikista eniten vastusti hengellisiä asioita vanhemmat. Mutta ensimmäisenä tuli uskoa. Jos sulla on lapsia, niin jatka rukousta ja tiedä se, että Jumala toimii siellä kaiken keskellä. Kun me puhutaan vaikkapa synnin tunnosta, niin synnin tuntokin se on yliluonnollinen pyhän hengen työ ihmisen elämässä. Raamattu sanoi, että kun pyhä henki tulee, hän näyttää maailmalle todeksi synnin vanhurskauden tuomion. Eräs edesmennyt saarnaaja sanoi hyvin, että julista lakia niin, että pelkäävät joutuvansa helvettiin ja evankeliumia niin, että huonoinkin ihminen voi uskoa ja tarttua siihen. Ei synnin tunto ole mikään vastenmielinen asia. Totta kai siinä vaiheessa, kun ihminen tulee sille paikalle, se tuntuu inhottavalta, kun Jumalan pyhä henki alkaa paljastaa sen, voisiko sanoa törkykasa, mitä olen elämäkään tehnyt. Mutta pyhä henki ei ole siinä niinku syyllistämässä ja oikein lyömässä, että senkin surkimus, senkin kelvoton tyyppi. Vaan pyhä henki haluaa nostaa ihmisen katseen näkemään, mitä tapahtui Golgatalla. Näkemään sen, mitä Kristus teki, kun hän vuodatti pyhän sovintoverensä suljamun puolesta. Ja Max sanoi aikanaan hyvin, kaikista varmin todiste siitä, että ihminen on kohdannut Jumala, on oman syntisyytensä tiedostaminen. Muistan joskus aikanaan, kun oma vaimo ei ole uskossa, pelotteli häntä milloin helvetillä ja milloin milläkin. Ja ei se tullut uskoon, mutta kerran lähti kokoukseen mukaan ja mun mielestä kokous oli maailman kuivin kokous. Siinä eräs vanhimmistoveli käytti erään puheenvuoron, en muista yhtään mitään sitä puheenvuorosta. Ainoastaan hän sanoi semmoisen sanan, mikä jäi mieleen, kun Jeesus tulee, hän ottaa ainoastaan omansa. Ja nämä sanat oli semmoiset sanat, ne jäi mun vaimon sisäistä maailmaa takomaan siinä kokouksessa. Ja kokouksen lopussa eräs sisar tulee ja hän sanoo mun vaimolle, että hän kokee, että Jumala kutsuu sinua nyt yhteyteen ja tänä iltana olisi sinun aika tehdä ratkaisu Jeesuksen puoleen. Ja niin käy, että hänen puolestaan rukoillaan ja mitä tapahtuu hänen kohdallaan. Hänelle annetaan lahjana tämä Kristuksen vanhuus. Hänestä tuli yhdessä hetkessä Jumalalle kelpaava. Hänestä tuli yhdessä hetkessä Jumalan lapsi, joka on matkalla kohti taivasten valtakuntaa. Me usein tehdään tästä hommasta niin mielettömän hankala. Me halutaan selitellä näitä asioita. Me tehdään monimutkaisia, mutta usein nämä on hyvin yksinkertaisia. Mutta jos ihminen ei ole etsikkoajassa ja me koetaan manipuloida, ja vaikka millä tavalla yrittää häntä kääntymään Jeesuksen puoleen, ei se toimi. Silloin kun ihminen on Jumalan pyhän hengen puhuttelussa, Jumala vetää ihmistä puoleensa, niin melkein kun sanot vaan Mesopotamia, niin saman tien tapahtuu uudesta syntymisen ihminen ja taivas vastaan. Muistat ehkä miehen ristille, joka sanoi Jeesukselle vaan, että muista, kun tulet valtakuntaasi. Ei vietty kauniita syntisen rukouksia. Ei osattu edes todentaa, että kuka mies tässä on. Sanottiin, että Jeesus, muista kun tulet valtakuntaansa. Ja se riitti. Miksi Jeesuksen ristin työ piti tapahtua? Kaikkihan kulminoituu evankeliumissa siihen, mitä Jeesus teki. Kun Paavali julisti evankeliumia, niin hänen evankeliumi ei ollut ainoastaan sitä, että Kristus on kuin ristillä. Vaan viesti oli myöskin siitä, että kuningas oli tullut kansansa keskiin. Ja hän vapauttaa ihmiset syntirallaan. Ja nyt kun ajatellaan, mitä Jeesuksen ristin työ syvimmältään on, se on sitä, että kun hän kuolee,
Hän kuolee sen tähden, että Jumalan, voisiko sanoa näennäinen ristiriita itsensä kanssa saadaan kurottua umpeen. Iankaikkinen rakkaus ihmiskuntaa kohtaan. Halu saada yhteys ihmisen kanssa. Kaipuu jakaa hyvyyttä ja rakkautta luomansa ihmistä kohtaan. Se painaa toisessa vaakakupissa. Mutta toisessa vaakakupissa painaa ihmisen pahuus, tottelemattomuus, turmeltuneisuus, ihmiskunnan synti. Ja Jumalan ratkaisu on se, että hän lähettää poikansa, jonka päälle lyödään koko maailman synti, ja hän kantaa sen Golgatan ristiin. Hän tällä kuolemallaan, verensä vuodatuksella, kuolemansa ylösnousemuksensa jälkeen, menee oma veri mukanaan taivaalliseen kaikkeen pyhimpään ja saa aikaan ihan kaikki sen sovituksen. Ja mikä on ystävä takeena tänään siitä, että tiedetään, että meidän syntit on saatu anteeksi. Me ollaan saatu pyhä henki. Tämä pyhä henki todistaa meidän henkemme kanssa, että ollaan Jumalan lapsia. Sä et voi saada Jumalan lapseutta kasteella, et minkäänlaisella omalaisella tunnustuksella, kirkollisella toimituksella. Mikään ei tule valvonnuskautta sulle. Ainoastaan usko Jeesukseen. Ja se, että Jumala lukee sulle tämän valvonnuskauden. Sinusta tulee yhdessä hetkessä Jumalalle kelpaava lapsi. Ja sen pohjalla myös sun hengellinen kasvu, kaikki pitää levätä. Kun sä olet uskossa Jeesukseen, niin kasvukin tapahtuu sen perusteella, että sinä kelpaat jo Jumalalle. Kun me rukoillaan, niin me rukoilla sen tähden, että me saavutettaisiin Jumalalta jotain hyväksyntää. Ei me lueta Raamattua sen takia, että sit kun mä olen vetänyt Markuksen evankeliumin läpi aamulla, niin sit Jumala sanoi, että oletpa hyvä lapsi. Ei se toimi tällä tavalla. Me tehdään näitä asioita sen tähden, koska me kelpataan. Me luetaan Raamattua, koska me tiedetään, että se on kaikista tärkein tämän ajan keskellä. Sillä me eksytään, jos emme tunne kirjoituksia. Miksi me rukoillaan? Sen tähden, koska Jumala kehoittaa meitä rukoilemaan. Me halutaan elää lähellä, viettää aikaa rakkaimpamme kanssa, viettää laatuaikaa, jakaa elämän surut, murheet, kaikki elämän kivut Jumalan kasvojen edessä. Miksi me paastotaan? Sen takia, että laitutaan? Ei. Vaan me paastotaan sen tähden, koska me halutaan antaa koko elämä elämänä. Me tehdään näitä asioita, koska meidän Jumala on niin hyvä ollut meitä kohtaan, ja me halutaan rakkaudesta tehdä hänelle näitä asioita. Ei sen tähden, että me voitaisiin saavuttaa jotain. Miksi me rukoillaan sairasten puolesta? Me rukoillaan sen tähden, koska on paljon sairaita, paljon kärsiviä ihmisiä. Ja jos joku paranee, niin toivon mukaan kukaan ei sano, että ne olihan siellä minunkin käsi, kun me rukoillaan. Ei vaan, se oli Herran käsi, joka toimi meidän kanssa. On sanottu hyvin, että jos haluat nähdä, mitä Jumalan rakkaus on, niin katso Jeesusta ristiinnaulittuna. Ja mä en tarkoita nyt mitään sellaista lastenohjelman Jeesusta, jossa on pikkasen verta jostakin vuotaa, vaan ihan oikeasti. Katso Jeesusta ristiinnaulittuna Jesaja 5.3. valossa. Ei ollut tällä ihmislapsella enää minkäänlaista muotoa. Niin ruoskittu, niin lyöty oli tämä mies. Jos haluat nähdä Jumalan vihan syntiä, katso Jeesusta Kristusta ristiinnaulittuna. Jos sä haluat nähdä sun omien syntiesi vakavuuden, niin katso Jeesusta Kristusta ristiinnaulittuna. Kaikki tämä tehtiin sinun ja minun puolesta. Sen tähden, että ovi iankaikkiseen elämään voitaisiin avata jokaiselle ihmiselle. Kerrotaan kahdesta kaveruksesta, jotka nuoruudesta lähtien oli hyviä ystäviä. He teki nuoruudessa hyviä asioita ja pahoja asioita. Jossain vaiheessa näiden ystävien tiet erkani. Toinen lähti opiskelemaan lakitiedettä, toinen lähti tekemään kaiken maailman rötöksiä. Ja vuosia ja vuosia ja vuosikymmeniä meni. Ja eräänä päivänä nämä ystävykset kohtaa raastuvassa. Syytettynä on tämä toinen ystävä eräänlaisista rikkomuksista. Ja tuomarina istuu vastaavasti tämä toinen hyvä ystävä. Ja niin käy, että tämä tuomari joutuu langettaa tuomion, mutta hän nousee tuomariistuimelta, riisuu viittansa, maksaa sakon tuomitun puolesta ja menee ystävänsä luo, tulee meille kotiin. Hän toimi tuomarin ominaisuudessaan, tuomitsi tämän ystävän juuri sen mukaan, mitä laki vaatii. Mutta siinä yhteydessä, kun lain velvoitteet oli edessä, tuomari itse nousee, maksaa täyden hinnan ja saa lunastettua tämän ystävän. Jälleen takaisin. Jotain samaa tapahtuu siinä, kun sinut ja minut sovitettiin Golgatan.
Kristi. Meillä oli määrätyn suuruinen syntivelka. En tiedä kuinka paljon, minkä verran sitä itse kullakin oli, mutta jonkun sen piti sovittaa. Jos sä menet ravintolaan syömään ja sanot, että hei, mä tarjoan tälle koko joukolle ruuat, niin illan päätteeksi tulee lasku pöytään ja jonkun sen pitää maksaa. Samalla tavalla sun synneistä jonkun pitää maksaa. Ja jos et saa laita Jeesusta uhriksi itsesi edestä, sä menet syntiesi kanssa rajan toiselle puolelle ja joudut tekemään tiliä. Siellä ei auta enää sanoa, että hei, mun isä ja äiti oli uskossa, oli kolmannen tai neljännen polven helluntalainen tai viidennen polven joku, mikä liike olikaan. Ei auta. Siellä kysytään se, että miten sinä suhtaudut tähän sanomaan Jeesuksesta. Mitä sun synneille kävi, annoitko sinä ne Jeesuksen kannettavaksi? Vai halusitko sinä pitää itse kaksinkäsin kiinni omista synneistäsi? Ja ajattele, tämä on liian hyvä sanoma ollakseen totta. Tokmanilla saat eurolla näitä sankoja ja siellä ihmiset pilvin pimein niitä odottamassa. Mutta ajattele, tämä pelastus, tämä on niin paljon suurempi kuin Tokmanin sanko. Ja tämä annetaan ilmaiseksi. Ainoa kutsu on, tehkää parannus ja uskokaa evankeliumia. Kääntyä syntielämästä pois, hyljätä syntielämä, kääntyä Jeesuksen puoleen ja luottaa siihen, että mun puolesta on annettu paha suuri. Roomalaiskirja 5.18 sanoo, niinpä siis samoin kuin yhden ihmisen lankeus on koitunut kaikille ihmisille kadotukseksi, niin myös yhden ihmisen vanhurskauden teko koituu kaikille ihmisille elämän vanhurskauttamiseksi. Luther nimitti tätä tilannetta ja tapahtumaa autuaaksi vaihtokaupaksi. Sanat Jeesukselle itsestäsi jotain, mitä Jeesuksella ei ole. Hänellä ei ollut syntiä. Sinulla ja minulla on syntitaakat luovutettavana hänelle, ja hän vastaavasti antaa sinulle ja minulle jotain sellaista, mitä meille ei luonnostaa. Ja se on tämä vanhurskaus. Ja niin kauhealta kuin se kuulostaa, sinä hetkenä kun tuo luetaan sinulle, sinusta tulee yhtä vanhurskas kuin Kristuksesta Jeesuksesta. Sisaret vietää kaupassa kuin sovituskoppi. Sinä päivänä kun me tultiin uskoa, meidät vietiin taivaalliseen sovituskoppiin. Siellä putettiin kaikki vanhat vaatteet pois, kaikki törky. Meille laitettiin taivaalliset Kristuksen lahja vanhurskauden vaatteet ja saatiin tulla taivaallisesta sovituskopista pihalle ja huudahtaa, että halleluja, minut on arvoinen. Minut on julistettu täysin syntyväksi. Paavalin terminologia, kun hän puhuu tästä asiasta, liittyy korkeimman oikeuden käyntiistuntoon. Siellä sinun asiaasi käsitellään. Siellä syyttäjä, sielun vihollinen kertoo, että tämä kaveri on tehnyt sitä, tätä ja tuota. Jumala katsoo kirjoista, okei, asia on juuri tällä tavalla. Mutta yhtäkkiä tulee puolustaja, tulee välimies, Jeesus. Hän ojentaa kätensä ja sanoo, tästä rakkaasta lapsesta on maksettu täysi hinta Golgatan ristillä. Ja Jumala tekee tällä tavalla, hän ojentaa tuota ihmistä kohden sormensa ja huudattaa, sinut on julistettu vanhurskaaksi. Kaikki kirjat pyyhitään pois, ei minkäänlaista tahraa eri. Tämä tapahtui sulle uskoontulon yhteydessä. Ja jos sä menet viikon päästä valittamaan, että hei, käsiteltiinköhän siellä mukaan se 10 vuotta sitten tapahtunut juttu, kun muistan, kun silloin tein sillä tavalla, niin siellä oikeussali ovella nostellaan hartioita ja sanoi, että ei minkäänlaista valituslupaa. Kirjat on täysin puhtaita. Mutta me tykätään mielellään kalastella vähän niitä vuosikymmenten takaisia asioita, vaikka kaikki on anteeksi annettu. Luota, että Kristuksen veri riittää sinun tähdessä. Ajattelen tätä pelastusasiaa, niin kuin ehkä tiedätte, olen itse syntynyt uskovaiseen perheeseen ja sanon lapsuudesta lähtien kuulla. Mutta niin kuin Mauri Wikström sanoi aikanaan hienosti, että pelastus ulkopuolelta katsottuna näyttää yhtä harmaalta kuin ilmestysmajan seinät. Mutta sitten kun sinä pääset sinne sisälle, niin sit vasta sä saat nähdä tämän pelastuksen ihan. Sä et voi olla niin kuin ulkopuolella vaan niin kuin aistumassa, että okei, onkohan se hyvää, miltähän se tuntuu, vaan sun pitää itse kokea se. Sanotaan, että vaikka vääntää kuinka rautalangasta, miten ihanaa on saada olla uskossa Jeesukseen, miten ihanaa on saada kokea Kristuksen rauhaa, pelastuksen iloa. Sitä et voi syöttää toiselle, jos toinen ei ole itse vielä sisäpuolella. Tule ja maista. Koe, kuinka hyvä Jumala meillä on.
kerrotaan eräästä maatalon isännästä, jolla oli oma poika ja he tykkäsivät kauniista taiteesta ja täällä poikansa kanssa kulki täällä kartanolla ja ihasteli erilaisia taideteoksia, värimaailmaa ja kaikkea sitä loistetta. Eräänä päivänä kuitenkin tuli tilanne, että tälle pojalle tuli viesti, että hänen pitää lähteä puolustamaan omaa isänmaata sotarintamalla. Ja niin hän lähtee ja siellä sitten parhaansa antaa. Mutta useita viikkoja tuosta lähdöstä kuluva aikaa, kunnes isälle tulee rintamalta surun viesti, että silloin poikasi on kuollut ja kaatunut taistellessaan isänmaan puolesta. Jonkun aikaa tästä menee eteenpäin ja ovikelloon soitetaan ja ovella seisoo toinen nuori mies. Hän kertoo, että hän on sun poikansa hyvä kaveri sotarintamalla. Ja hän sai olla todistamassa niitä viimeisiä päiviä, kun puolustettiin yhdessä isänmaata. Ja erässä tilanteessa minä piirsin sinun pojasta tämmöisen halvan, mitättömän hiilipiirroksen. Tämä ei ole mikään kaunis piirros, mutta mä haluan antaa lahjana, sillä tämä muistuttaa sinulle, sinun pojasta, muutama päivä ennen kuolemaa. Isä on hyvin kiitollinen tästä piirroksesta, pistää talossaan kaikista arvokkaimmille paikalle, muiden taulujen rinnalle, ja hän joka päivä, kun hän taideteoksia seuraa, niin hän haluaa käydä katsomassa tätä kuvaa omasta ainosyntyisestä pojasta. Vuodet kuluu, ja isä siirtyy myös tästä ajasta iankaikkisuuteen. Ja kun perheellä ei ole ketään jälkeläisiä, niin tuo paikka kaikki ne maalauksineen ja huutokaupattiin. Ja kun paikalle oli tullut paljon yleisöä, jotka oli kiinnostunut kauniista taideteoksista, ketään ei tullut kiinnostavan tämä hiilipiirros. Mutta kun huutokauppa alkaa, niin meklari aloittaa huutokaupan ja sanoo, että tähän testamenttiin on kirjoitettu tällä tavalla, että ensimmäisenä näistä taideteoksista pitää huutaa tämä hiilipiirros. Ja niin pitää hintaa alkaa lyömään, mutta ketään ei kiinnosta tämä hiilipiirros. Mutta paikalle oli saapunut talon entinen puutarhuri. Ja hän kuunteli ja ihmetteli, että mitä ihmettä, eikö kukaan ole kiinnostunut siitä. Ja hän antaa sitten pienen mitättömän summan tästä hiilipiirroksesta. Ja meklari lyö nuijan pöytään ja sanoi, että hiilipiirros on myyty tälle vanhalle miehelle. Ja tämä huutokauppa on päättynyt tähän. Sillä testamenttiin on kirjoitettu, se joka saa pojan, saa myös kaiken muun. En tiedä, oletko koskaan käsittänyt, kuinka paljon sulle on annettu sen kautta, että sä olet Kristuksella. Raamattu sanoo, jolla ei poikaa ole, sillä ei ole elämä. Mutta jolla poika on, sillä ei ole. Jumala, joka antoi oman poikansa sun ja mun puolesta, hänkö ei antaisi kaikkea muuta myöskin sen rinnalla. Tämän ajan keskellä meistä voi joskus tuntua, että on tämä aika noloa hommaa olla Jeesuksen seuraaja. Ihmiset nauraa, ihmiset pilkkaa. Mutta ajattele, mikä päämäärä. Mihin me ollaan matkalla. Ei ole ollenkaan vähäpätöistä. Se, että me koetaan pilkkaa, meitä halveksitaan, se on todellisuutta. Se ahdistaa meidän lihaa, mutta se tuottaa meille määräämättömän ja mittaamattoman kirkkauden kerran perillä taivasta valtakunnassa. Ja kiitos Jumalalle, kuitenkin tämän ajan keskellä on niitä ihmisiä, joita kiinnostaa evankeliumia. Kiinnostaa sanoma Jeesuksesta. Hiljennytään rukoukseen. Jos täällä on tänään ystävä, joka ei ole vielä sisällä pelastuksessa, että on kääntynyt synnin teiltä vielä Jeesuksen puolelle, että se on tänään mahdollista. Nämä laulut on puhunut siitä todellisuudesta, minne me ollaan matkalla, mikä on meidän loppumme, jotka uskomme Jeesukseen. Taivaallinen Isämme, kiitetään, että saadaan olla tässä sinun pyhien kasvojen edessä. Me kiitetään siitä, mitä Jeesus, sä olet tehty kolmella ristillä. Sä olet vuodattanut pyhän sovintoveresi. Sä olet antanut itsesi koko maailman syntiin edestä. Kiitos Herra, että tänään on otollinen aika. Tänään on pelastuksen päivä. Ja Herra, haluan rukoilla, että jos täällä ihmisiä on, jotka ei ole vielä astunut sisälle pelastukseen, jotka ehkä on pohtinut näitä kysymyksiä useita viikkoja, useita kuukausia, etsien ja kyselen, missä olet Herra, niin Jeesus, me kiitetään siitä, että tänään on ilta, jolla voidaan kääntyä sun puoleen. Ja kiitos, että näet täällä jokaisen uskovan. Ehkä täällä on niitäkin uskovia, jotka on yrittänyt omilla teoilla ansaita Jumalan hyväksyntää. Ja Herra, sä haluat vapauttaa meidät uskovat luottamaan siihen Jeesuksen vanhurskauteen.
siihen, mikä meille on uskon kautta lahjoitettu. Se asema ja se olotila, johon meidät on asetettu Kristuksessa. Ja jos me kaadutaan, jos me kompastellaan, niin me kaadutaan siellä Kristuksen sisällä olevina. Ja Herra, kiitos siitä, että sä oot voimallinen nostamaan langenneita, uudistamaan, Herra, pois poikenneita. Ja kiitos, että tänäänkin on ilta, jossa me saadaan, Herra, anoa sinun virvoitusta. Anota sitä, että voisit koskettaa ja voisit Jumalan kansaa virvoittaa ja Herra, täyttää sinun hengelläsi niin, että meistä jokaisesta saisi tulla semmoinen valo tänä maailmaa ja keskelle. Saisimme rohkeuden ja voimaa olla tämän pimeän maailman ja keskellä, Herra, vaaden valona ja todistuksena Jeesus sun mahtavuudesta, Herra, sun väkevyydestä ja sun valtasuuruudesta. Siunaa Jeesus jokaista täällä olijaa, ja jos täällä erityisesti niitä on, jotka on, Herra, pois poikeneet tai ei ole koskaan vielä turvannut Jeesukseen, niin rukoilemme, että tämä ilta voisi olla ilta, jossa uusi lehti kääntyy elämässä ja ihminen saa pelastuksen Jeesus sinulle. Ole ylistetty taivaallinen Isä.